Nyt jumalauta, Oblivion! Saatanan saatana, vitun runkkari! Vitun homo, nyt! Joo, ei sinä muut. No, ei. Niin. Sovita, että se on lisätty. Tervehdys kaikille kansalaisille. Minä olen JM. Nyt olen vähän eri päin täällä kamerassa. Joo, täällä nyt vielä kiusaa tämä, että lisää kokoelmaa. Näin, ja sitten elit ja sitten on. No näette nyt sit mun Steam-kokoelma, mitä mä oon asentanut. Tässä on mulla tosiaan vaan, mitä mä oon asentanut tässä. Nyt on kaikki. No, nyt on kaikki pelit vissiin. Joo. Ja Five Nights at Freddy's 2. Muokkaa luokkia. Horror. Herää. Asenna peli. Asennetaan Steamiin. Joo. Ja valmis. Siellä se nyt lataa. Sieltä tulee joskus striimi läpi peluu. Mutta tosiaan, tervehdys kaikille kansalle. Minä olen JM ja tervetuloa vähän tämmösen epävirallisen e-vlogin pari. Tää ei ole tosiaan yhtään mihinkään, vaikka mä nyt nautan tätä aboutti ollaan lähellä joulua ja 800 tilaajan rajapyykki, kun on ohitettu, mutta tää ei ole missään tapauksessa niin spesiaali. Mutta mä ajattelin, että mä nyt teen tälle oman video. Eli minä sain postia. Ja mä nyt muistaa, että kuka hän oli, joka minulle laittoi fanipostia. Se on tukkis mies, eli tukkis lähetti mulle fanipostia. Orista. Niin lähdetään nyt sit aukoa tätä. Tää tulee ja mä tosiaan kävin vaan hakemassa tän tänään postia. Mä kävin samalla kaverilla. Kävin viemässä hänelle kaverille joululahjan. Tietää mistä minä puhun, ja ne jotka ei tiedä, niin olkaa hiljaa. Mutta yritän avata tän niin, että mä en nyt sääkistä. Katsotaan, saaks mä sen kameran tohon sille jotenkin fiksusti. No, vaikka noin. Voitan avata tätä pakettia ilman, että mä ilmeisesti en rikkos mitään täältä, että mä niin pääsisin sen näkisilmätti tänne sisälle. Koska mä veikkaan, että täällä on kuitenkin ihan varmasti joku paperi, missä lukee jotain. Kuten näkyy olevan, joten otan tästä nyt tämän kameran takaisin käteen. Näin. Täällä on, että JM menee strippipaariin Jupin kanssa. Aika seksikäs ja Jupi on munakoissa näin. Hyvä JM oot, vaikka kuinka uroksekas, mitäs oot toivonut kautta saanut joululahjaksi. Onko sulla omaa lempijouluruokaa? Tykkäätkö munakoisosta? Tässä olisi hieman... No mä katson, mitä siellä sitten on. Terveisin tukkis. Eli no, täytyy vastata. Lempijouluruoka on kinkku. Ja, no niin, kinkku. Kinkku. Ja munakoiso. Tykkään, jos se on tehty silleen kreikkalaisittain oikein, niin tykkään munakoisosta. Siinä on kyllä hieno kuva, ei vitsi. Vähän siisti. 5/5. Aika seksikäs munakoiso. Siellä on Jupi. Juppihän se siellä. Meillä Jupin kyllä kanssa ihan face to face olla tavattu tai edes puhuttu mitään. Mutta meidän pitäisi mulla Jupinkaan. Laita ole enemmän yhteyksissä, kun me mennään jo strippipaareihinkin. Että Mutta tosiaan, jos täällä oli... Nyt mä luin tosta oikein, niin täällä on mynttoneita. Jotkut tietää minut niin hyvin, että ne lähettää mulle mynttoneita fanipostissa, koska mulla oikeesti toi mynttoneita ottaa tohon mun ääneen, kun mulla meinaa hävitä. Mä katsoinko täällä mitään muuta. Tunnustanen kädellä täältä paketista. Näette tässä mun hienon sotkusen pöydän. Täällä on sitten paperi. Joo. Kattokaa noit mun Amiiboi sillä aikaa. Siinä on tosiaan mulla Pitti ja Samus. Mä yritän avata tää suklaapatikki. Mitäköhän suklaata tää on, koska mä en ihan mitä tahansa suklaata syö. No kuulette tätä rapinaa täältä. Tähän on kääritty muuten tosi paljon tänne sisälle. Fucking yeah! Fucking yeah! Tässä on mun jälkiruoka tänään. Kävin just syömässä nimittäin sillä kaverilla. Niin... Tuli nimittäin sellaista kuin... Oho. Tuli Fatserin sinistä. Eli kiitos nyt
Oblivionilla Five Nights at Freddy's 2. Mä tuun striimaa sitä joskus. Todennäköisesti en tässä joulupuhina nytten, mutta jossain vaiheessa. Mä teen erillisen jouluilmoitusvideon, koska mulla on siihen muutakin juttua, niin kuin, vähän niin kuin jouluspesiaalia. Niin niistä tarkemmin sitä aikanaan, mutta kiitos tosiaan Oblivionille Five Nightsista ja kiitos Tukkikselle hienosta fanartista ja kirjeestä ja mynttoneista ja suklaatista. Mä rupeen näitä nautiskelemaan tässä varmaan ainakin tätä suklaata, kun mä oon oikeesti älyttömän perossa suklaalle. Niin joo. Eipä siinä mitään, mä pistän tän menee varmaan YouTubeen editopittipöydän kautta, joten nähdään tossa seuraavassa videossa. Se on hei!